Miten on mennyt päivä? Ihan hyvin. Onpa hyvää keittoa. Hei muuten pojat, meillä mennään tekemään seuraava ryöstökeikka. No vaikka tän ruoan jälkeen voidaan käydä ryöstään se pankki. Okei. Olipas hyvää keittoa. Mennäänkö nyt sinne pankin luo, niin voidaan ryöstää se pankki. Okei, lähde kotiskaan asti. Paikoillasi! Okei. Mun kaverit tulee kohta ja ryöstää tän paikan. Tää räjähtää. Ok. No niin, nyt otan kamat ja häivytään. No niin, nyt räjäytetään automaatti käsikranaatilla. Mä kerään nämä rahat ja lähetän. Maida! Olipa onnistunut ryöstökeikka. Toivottavasti poliisit ei tuu perään. Niin. Ja mennään nyt nukkuu ajoissa, että tulee hyvät työunet, kun mä oon nukkunut vähän nyt huonosti. Joo. Jumala, taas ne lehmät, sirkat ja koirat. Ai te heräsitte jo. Joo, me herättiin jo aikoja sitten. Joo, mua ei vähän mietityttää se, että eihän ne poliisit tuu perään. Ei. Kädet ylös! Ei, okei. Tää on vitsin ahasta. Miksi meidän piti jäädä kiinni?